Santta tulee tuolta vessasta, niin se on ilman paitaa. Mä en tiedä, miksi mä oon. Se on ilman paitaa, mutta se tulee kohtuulta, niin se on ilman paitaa. Ja 11, että mä en tiedä yhkoil yhtään tästä, mitä tässä käy, mutta jo katsotaan sitten. Joo, mutta mä näen tämän vidin pari. Joo, eli moro kaikille. Täällä on... No joo, toi aloitus oli vähän... Joo, mut moi vaan... Mä en osaa oikeesti enää tehdä aloituksia niinku... Really, nigga? Mä kuvaan nyt uutta videoa ja mä sanoisin viime vidissä, että mä teen nyt Ubecon info-videon. Ja tässä me nyt ollaan. Ja tälleen, että mä kerron nyt, että tuunks mä sinne ja... Pienks mä meet and greetin ja... Kaikkea tällaista. Mä katson, että mä sanon nyt tässä, että pienks mä ne miitit ja YMS. Ihan ekaks mä oon tulossa Tubeconiin, mä tuun molempiin päivinä. Okei, tää kamera on vähän... Niin, että mä tuun Tubeconiin molempiin päivinä, lauantaina ja sunnuntaina. Eli mua voi molempiin päivin tulla moikkaa, ja se on oikeesti tosi kiva, että tulisitte moikkaa. Se tekis oikeesti mut iloseksi. Mä yritän pysyä nyt niinku tässä jossain tässä, että mä en ole liian läheltä kameraa tälleen. Eli mä tuun molempiin päiviin Tubeconiin, tulkaa moikkaa, tuokaa kirpeet karkkei. No ei nyt vaan sitä halu. Mä en pure, mä voin sen sanoa. Mä en oo purutyyppi. Mä en pure teitä, että... Saanko mä mitenkään tätä valaista? Okei, mä saan jotenkin tätä paremmaksi. Niin mua voi tulla moikkaa, tuokaa kirpeet karkkei. Mä en tiedä, onko tää kamera nyt yhtään niinku... Voi vit! Mä tuun pitää meet and greetin. Mä en tiedä vielä, jos on pop-up meet and greet. Tubecon ei mulle vieläkään laittanut viestiä. Vissi, jos mä en oo vaan kattonut. Että missä mä pian sen. Sitten tulee vielä info, että missä mä pian. Se laittaa mulle jonkun tietyn paikan, missä mä sen pian. Mulla tulee meet and greet, tulkaa sinne. Sitten tulee info sitten Instagramiin ja Snappiin. Menkää seuraa molempiin. Ne tulee tossa alussa siinä mun hienos intros. Niin, menkää seuraa niitä molempiin, niin tiedätte, missä mä sit siellä oon yömäs. Mä päivittelen sinne paljon tietoa. Ja tälleen, jos te kysytte, tuleeko Samppa, niin Samppakin tulee sinne. Te voitte siitäkin tulla moikkaa, kun se on kunnon äijä. Et tulkaa sit. Mä näytän taas ihan... Että mä heräsin vasta, mutta mä heräsin jo aika kauan aikaa sitten, mutta mä näytän silti vielä. Mä jotain yritin harjata näitä hiuksia, mutta ei sit tullut mitään. Ei mun nyt varmaan tässä muuta, mä oon jo sen Tubecon lipun arpollut, kun jotkut muistaa. Ja tälleen kommentoikaa alas, tuutteko te moikkaa mua Tubeconiin ja tuutteko te ylipäätään Tubeconiin. Kertokaa alhaalla, mä haluan niinku tietää. Ja mä vielä kiitän teille, että kiitti meillä on kohta, no tai no kohta ja kohta, 4500 tilaa ja se on niinku kiitos. Ja sit oikeesti kiitti nyt tästä viikosta tälleen. Mä oon tässä viikossa saanut tosi paljon niinku tykkäyksiä videoja tälleen. Jos se jatkuisi, mä motivoisin niin paljon tähän. Jos se jatkuisi se iso tykkäysmäärä, niin se motivoi mua vielä enemmän tehdä videoita tälleen, että niinku kiitti kaikille. Yritän saada tähän videoon nyt 200 likeä. Olisiko mahdollista? Kyllä mä tiedän, mä saadaan se. Yritetään vielä spurtata 200 likeä. Ja pysykää tämmöseen samanlaisiin mahtaviin, mä teen teille videoita ja tulee varmaan jotain givejäkin ehkä vielä jossain vaiheessa. Mä ehkä teen vielä, mä en tiedä teiks mä toisen videon. Mä ainakin jonnekin Instagramiin ja näihin päivittäinen, mitä mä laitan päälle tai semmoista jonkun paijan tai jonkun, mistä sit tunnistatte, mutta en mä ehkä täsmeen, mut päivittelen sinne, että minkä paita tai hattu tai housut tai sukat tai kalsarit mulla on siellä. Okei, no varmaan joku paita. Jos se Tubeconi lähettää mulle semmosen hupparin, niin mä sellan pinkin hienon, niin mä käytän ehkä sitä sit siellä. Ja tälleen, niin mä päivittelen vielä snappia näihin, mitä mä laitan päälle. Tai sit mä teen vielä YouTube-videon, mä en tiedä. Mut tää video tässä, tuolla ulkoon on hieno sää, oikeesti siellä sataa koko aika. Kiitti kun te katsoitte videon. Muistakaa heittää liike saada 200 tykkäys taas kerran. Kiitti, te ootte mahtavia ja kaikkea tällaista. Joo, mut en muuta nähdä. Moi. Tehdään vähän erilainen.